kertanolla kakkoseksi. Tää palosa mukaan on sääntämiseen puolesta. Vaaranna tulee ja hoitaa kakkosen. Palo väliin lopulta sen ottaa Niasi Kuutsi. Solomon Dua olisi menossa. Mitä tekee Kuutsi? Pelaa Kenelle. Kenelle tulee boksiin. Nyt on Interillä paikka. Ja Kenelle pistää maali! Kennedy Wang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 
boksiin. Pallo Dänen alta ja sitten tyhjää puussukkaa ja se on jälkeen. Se tulee varmasti tarpeeseen. Maalintekijä tosissaan Kennedy Mananga ja tästä vielä Black-sarja. Päivästä kohti Obilor ottaa pallon pois näyttää herrasta Kalle Mäkinen. Kennedy tulee, pelaa Duahille, Duah on irti, Duah ampuu, mutta onpa loistu. On jo kuudes kulma tässä, Kennedy irtoaa sen jälkeen. Sisäsyväperi neppii Solomon Duahille toppariin, kun on pelatessana. Jossain vaiheessa tulee väsy puseroin, jos toinen maali tarvitsisi tehdä sille. Se ei ollut lähellä, mutta nyt ei sitten Nätsi Kutsi pistää pallon maaliin. Juuri kun pääsin sanomaan, että toinen maali tarvitsisi tulla. Sillä muuten saa pistää pallon maaliin. Se on neljäs maali herralle Interin paidassa 12 veikkausliigassa tällä kaudella. Kennedy Mwangangwa on kyllä todella hyvällä pelipäällä. Tuo oli aika näppärä tietysti Kutsilta, että pelataan tänne ensin ulos ja chippaamalla ylärimaa ja pistetään sitten vaikka riparin sisään, niin Veska ei varmasti siihen ylety. Kaiken kaikkiaan onneakin on tilanteessa. Vaikka vastaan tällä kuudessa. Kennedy edelleen, Kennedy menee kahdesta kubipelaista ohi, Halmen repii, Pilli menee, Mäkinen huusee, siinä menee heittämällä, että Kennedy ohi. Mäkinen näyttää hyötyä, Kennedy tulee boksiin. Edelleen Kennedy pallon kanssa, edelleen Kennedy, hän menee lopulta nurin.
Kuutsi. Duah keskustaa Kennedy. Kennedy nostaa takaisin Duahille. Nyman lähettää pallon pitkänä kohti Kennedyä. Kennedy vaan langaa. Vastaa keskustaan. Pelaa vasempaan laitankana kuudistaan. Burakaa kaarallista tavastaan tulla palloihin. Tärkeintä se, että hän on omalle joukkueelleen tärkeä. Ei sillä väliin, mitä vastustajan kannattaa, että ajattelee, kun Kennedy Manganga menee ohi pitsin duusta. Pääsee keskittymään vasemmalla jalallaan pallo, tulee keskustaan se. Täällä on Kennedy ajautunut omalle kenttäpuolelle rakentamaan peliä. Harhattelee sitä kaksikin. Kana kuudis tällä kertaa tilanteen. Pystyy kohti Kennedyä. Pitsi Duu vastaan Kennedy. Kennedy tulee ottaa ykkösen kahtos pallon. Kalle taistaa edelleen. Kennedy pallon kanssa pääsee boksiin asti. Mitä tekee? Mitä tekee? Kennedy ampuu päin Vilmusta. Ohjeet, mitä paikkaa hän menee pelaamaan. Tuo valmentaja läppi taulun. Ei, se on Alamyllymäki, joka sen pilkun laittoi sisään. Ei Soisalo. Kennedy. Pystyyn väliin pääsee kuitenkin Kennedy ja hän menee heittämällä ohi Tammilehdon, niin nyt on tilaa edetä ja Kennedy käyttää tilan hyväkseen, sitten pysähtyy, kääntää keskelle, Gnavo Juon siihen vastataan näin taloa ja näin löytyy Kennedy boksi sisään vastataan Tammilehto ja kuihan kikasivat tuon siitä maaten katsotaan tilanne Kennedy pysähtyy siihen ja Tammilehto vähän sulla ribattuta di Diego Alves, ancora azione di Buffel, cross di Buffel, one gang. Rimontato in Europa, basta pensare che questo, nella storia del club, è appena il 50° match sul via, sarà comunque rimessa per il Chelsea, qui lo tira con la spazio di Van den Borre, cerchi profondità Nganga che viene lì, che lancia per Nganga, poi lo stesso nigeriano, va bene alla caccia del pallone, largo c'è Buffel, fa tutto Nganga, ancora Nganga, centra, fa tutto lui, Van den Borre, zona tiro, palla che diventa buona, Van Gogh! Ci fa la palla per fare terzino sinistro. Ancora un... Che palla persa la bella del Kusen, Van Gogh prova il primo dribbling, poi la conclusione.
dare una mano a Nwanganga, rimasto in attacco Fossen, ancora un intervento di Dani Parejo su Nwanganga che difende bene. La palla è ancora buona per il tentativo di Nwanganga di Garri, che già Fossen in posizione avanzata. Luciana Mangala, entrare a Lichene di Da. Oh, ce ocazie frumoasă Thomas Grifel. Centrarea pentru autogol. Este autogolul lui Elia Gimangala. Pentru faza creată de Kennedy, coordinată de Thomas Grifel. Da, cel care își dă autogolul este Deci iată ocazie mare și gol. Un gol marcat de Kennedy în Wanga. Mă știe ceea ce vede. O greșeală imensă a lui Elia Gimangala la chiar la aniversarea sa. Ce cadou nefericit ce a făcut bietul de el. Iată de mingea la aniversare, Elia Gimangala cu umărul. Și Kennedy nu ratează, nu a dat durata de acolo. Aici a venit și frumos, iată, de pe acolo, nemarcat. Ce să mai facă? Kennedy, decisione involavond. Kennedy, die prima zin van de partij bezig is, de dekker. In het centrum proberen, Kennedy, de jongen. Ja, knappe beweging. Kennedy. Goede beweging. Kennedy neemt die ruimte. Op rechts in het boulevard. Dan moet die bal nu komen. Jawel. Dan Stuart met de center. En de zet in de hoekschop. Dit is een bal aan Piovere.